Haluaisitko sinä saada itsellesi tyylikkäät nettisivut, joilla käydessään ihmiset luulisivat, että maksoit niistä maltaita, mutta olet itse asiassa tehnyt ne itse? Minun nimeni on Hannu Jaatinen ja näytän tällä videolla, miten sinäkin pystyt tekemään itsellesi tyylikkäät nettisivut, kuten vaikka nämä tässä, mutta tietysti omilla teksteilläsi. Joten lähdetäänpä liikkeelle. Työkaluna meillä on WordPress, siinä Astra-teema ja Astran Starter Templates. Ja tämä Starter Templates on siis valikoima ammattilaisten tekemiä valmiita sivupohjia ja tuollaisia lohkoja, niin katsotaan miten pystyt hyödyntämään näitä. Eli täältä Starter Templates-kohdasta voit selata näitä kaikkia valmiita sivustoja, ja kun vielä valitaan täältä, että näytän vain ilmaiset, niin saamme tuota listaa kavennettua ja täältä löydämme useita erilaisia sivustoja ja tietysti valitset sitten itsellesi sen, mikä sinua eniten sitten miellyttää ja sopii sinun yrityksesi toimintaan. Otan nyt tässä mallissa tämän äsken näytetyn mallin. Ja täällä on siis valmiita sivupohjia, etusivu, tietoja sinusta, ruokaohjelmista, ihmisten jättämiä kommentteja, blogi ja yhteydenottosivu. Ja tässä vaan valitsemme sitten, että tuo koko sivusto tähän meidän WordPressiin ja sanomme sitten omassa tapauksessa vielä, poistan tuolta aiemmat, mutta laitamme tuon importointi eli tuontitoiminnon käyttöön ja siinä menee hetki. Laitan videon nyt pauselle ja jatketaan sitten kun tuo muutama minuutti on kulunut, ettei sinun tarvitse sitä odottaa. Ja näin tuo tuontitoiminta on hurraa huutojen kanssa päässyt loppuun ja voimme katsoa miltä tuo sivusto nyt sitten näyttää ja sen jälkeen voimme lähteä sitä sitten muokkaamaan. Ja nämä sivustot ovat siis tehty Elementorilla, joten jokaista sivua pääsee muokkaamaan suoraan jo tällä Muokkaa Elementorilla toiminnolla, jonka jälkeen sitten jokainen kohta on muokattavissa helpolla visuaalisella editorilla. Eli mikäli haluat muuttaa tekstiä, voit muuttaa sitä suoraan tähän. Kuva ei ihan nyt satu minun kohdalla, mutta ymmärrät, miten tuo muokkaaminen tapahtuu. Ja vastaavasti, kun liikut alaspäin, voit missä tahansa kohdassa muokata tuota tekstiä. Jos painat painiketta, niin muokattava teksti on täällä vasemmalla. Jos klikkaat kuvaa, tässä on kuvakaruselli. Voisit tästä valita haluamisi kuvat tuohon kuvakaruselliin ja tänne jälleen voisit muuttaa näitä kuvia ja tekstejä näihin kohtiin suoraan. Ja mikäli sitten jotain täällä on sellaista, mitä et halua tai et tarvitsisi käyttää, niin aina näiden sarakkeiden tai elementtien tai osasien kohdalla löytyy aina tuo rasti, josta sitten niin sanotusti turhia kohtia saa pois. Ja tällä tavalla vain lähdettäisiin muokkaamaan nämä sivut täältä erikseen ja tietysti sitten kirjoitetaan nuo blogiartikkelit, mitä tuolla on, ettei sinne jää näitä turhia tekstejä ja vaihdetaan niiden kuvat, mutta nyt jos yksi sivu olisi päivitetty, niin sen jälkeen sitten tallentaisimme sen ja menisimme takaisin tänne kohtaan ja siirtyisimme seuraavalle sivulle tietoja ja ottaisimme jälleen tämän auki Elementorilla ja muuttaisimme tänne sitten jälleen tekstit. Ja tällä tavalla kävisimme muuttamassa tähän sitten myös nuo kuvat, mitä haluat, ja tänne jälleen tekstit ja niin edespäin. Ja tällä systeemillä mentäisiin sitten kaikki sivut
täältä läpi yksitellen ja muokattaisiin sitten tarvittavat osat ja kuvat, ja sen jälkeen sitten täytyisi vielä muuttaa sitten nuo valikot tänne, näiden suomenkieliset nimet. Se onnistuisi meillä täältä. Valitsemme oikean valikon ja tänne meidän täytyisi sitten muuttaa nuo tekstit, eli valikkotekstien muuttaminen tapahtuisi sitten näin. Ja tallenna valikko. En nyt laita noita kaikkia tuonne kohdalleen, jotta näet. Ja täältä sivut kohdasta sitten kävisimme vielä muuttamassa nuo sivujen nimet, esimerkiksi tietoja, niin tässä sitten voisimme kirjoittaa tähän tuon saman, kuka minä olen. Ja tällä tavalla muutettaisiin sitten kaikki nuo sivut. Ja nyt jos katsomme tuota sivustoa, en tietenkään kaikkia noita vielä muuttanut, mutta huomaat, että sinne alkaisi sitten nämäkin päivittyä ja niiden sitten tuo osoite on myös, ei ole enää about, vaan on sitten kuka minä olen tai sen mitä sitten siihen teit. Ja tietysti tänne blogikohtaan sitten sinun täytyisi kirjoittaa omat blogiartikkelisi ja ne tulisi sitten näkyviin tähän. Kuten huomaat, näistä valmiista sivupohjista ja osasista on erittäin paljon hyötyä ja nämä auttavat myös erittäin paljon siinä, että opit, miten nuo nykyaikaiset nettisivut muodostuvat osista, sarakkeista ja elementeistä. Jos haluat lisätietoja ja oppia vielä enemmän nettisivujen tekemisestä, niin tule ihmeessä Näin teet tyylikkäät WordPress-nettisivut verkkokurssille. Se on todella kattava verkkokurssi, jossa käymme läpi kaiken nettisivujen tekemisistä ihan WordPressin asennuksesta sivuston julkaisuun asti. Ja löydät tuon kurssin osoitteesta wp-koulu/kurssi. Toivottavasti nähdään ohjevideoiden parissa tai sitten verkkokurssilla. Moi moi!